No, mitä? Mitä se suhari? Mitä? Siinä on Roki oma tyyny. On oma tyyny, niin. Joo, tässäpäs tämmönen nopea kauppakassikatsaus. Oi oi, kyllä on herkkujen herkkuja. Sieltä vähän hottokia. Neljä kappaletta, 3,5 euroa. Sitten Lidlistä. Nämä on siis minusta ihan törkeen hyviä, nämä Lidlin kolmioleivät. Nämä on 2 euroa aina paketti. Ja näissä on kumminkin tavaraa ihan silleen kohtalaisesti. Siinä on Gouda cheese. Niitä lähti 3. Sitten nam nam nam, banaani limpparia, 1,5 litraa. Sitten tämmöset puhelin pois tuosta edestä. 1,5 litraa vissyä. Siinä on sitten semmonen juusto, mitä suosittelen todellakin. Toimii. Tää on. Gouda Skivat, siivotettu juusto. Valmistettu Eestissä. Minä tykkään, erittäin hyvä. Suosittelen sitäkin. Sitten Solevita, virkku, multivitamiinijuoma, litra. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, Santa Maria Hot Pepper sausea. Semmoset ostokset. Mitenkäs tästä saisi semmoisen oikein perfekton pikkukuvan? Olisiko se tuolla lailla? Vaikka tuosta noin. Siinä on hodaria, kolmioleipää, juustoa, hot pepper soosia, bansku-limpparia, mehua, vissyä, nam nam. Eiköhän sitä näillä taas muutaman tunnin pärjäile. Minusta tuntuu vähän siltä. Piukko. Joo. Arvostan, jos tilaatte kanavani. Peukku ylöspäin, jos tykkäsitte. Peukku alaspäin, jos ette tykänneet. Linkki meikäläisen Twitch-kanavalle löytyy videon kuvauksesta. Ottakaa Twitch-tilini haltuun. Siellä on kasinohommeleita, jos semmoset kiinnostaa. Näin. Ja tämä yksi karvainen kaveri rupesi kylkiasentoon. Etkä et meinannut ottaa päikkäreitä. Puistossa käytiin samalla, niin sai vähän juoksennella. Nyt mennään väsyiskeen. Niin, väsyyttähän se Rokia jo. Hirveästi juoksilla taas. Kyllä, näihin kuvine tunnelmiin tämmönen pienoinen kauppakassivideo.